Työ on murroksessa. Kun ammatteja katoaa ja työelämä muuttuu entistä epävarmemmaksi, kuka on pitämässä työntekijän puolta? Me rakensimme 100 vuodessa maailman parhaan yhteiskunnan. Ja miten me sen teimme? Yhteistyöllä, luottamuksella, jakamalla kasvusta kaikille, ottamalla kaikki mukaan ja antamalla jokaiselle saman mahdollisuuden. Koska menestyneimmän maan mitta ei ole siinä, kuinka paljon siellä on rikkaita, vaan kuinka vähän siellä on köyhiä ja syrjäytyneitä. Tämä on kutsu vuoropuheluun. Meillä ei ole kaikkia vastauksia, mutta lupaamme esittää paljon kysymyksiä. Tutkia totuutta, keskustella siitä, mikä on oikeudenmukaista ja toimia sen puolesta. Pitää huolta toisistamme muuttuvina aikoina. SAK. Työtä toistemme puolesta.